No niin, Viritysluolasta taas terve vaan. Mä tuossa vähän pyörittelin sorvissa tota pakopesää, joka nyt tuli tuota maailmalta ja toi rilla mahtu siellä pyörimään nyt. Pari milliä isompi se nyt olisi. Vähän joutuu vielä kertaalleen laittaa sitä sorviin kiinni, kun pikkasen turhan lähellä noin välykset omaan makuun ja siinä tulee semmonen pieni riski, että toi nirkkaa kiinni tonne, kun tuo laajenee tuo turbiini, niin täytyy sitä vähän vielä suurentaa, mutta kun ei ollut oikein mitään mallia, minkä olisi saanut tonne sorvin pakan välistä mahtumaan, että olisi päässyt tuon ärrän kattoon, mutta muuten se nyt olisi siellä, että ehkä se joku päivä vielä eksyy tuonne Mercedekseen ja päästään katsomaan, että tekeekö tuo mitään. Ei tässä sen ihmeempiä muuta kuin jatketaan.